tässä on paljon, että hallitus on sopinut 2,3 miljardin euron sopeutuspaketista. On myös sovittu pitkän aikavälin toimista, johon tämä sote-uudistus kuuluu, mikä nähtiin tämä näytelmä silloin sunnuntaina. Ja sitten kolmantena vielä kasvu, työllisyyspaketti, joo. Eli kolme isoa kokonaisuutta. Yhteensä siis hallitus on päättänyt noin 6,6 miljardin euron sopeutustoimista. Tätä on verrattu jopa Esko Ahon lama-ajan hallituksen koviin leikkauslistoihin. Niin tuleeko tämä nyt riittämään? Mitä sanotte? Isoja rahoja, isoja säästöjä ja tämän päivän lehdet täynnä sitä, että suomalaisen ostovoima heikkenee ensi vuonna. Riittääkö Pekkarin? Ensinnäkin niitä konkreettisia sopeutuspäätöksiä, kaikkia mitä hallitus lupasi marraskuussa, niitä ei nyt kuitenkaan ollut tässä hallituksen kehyspäätöksessä. Työurien jatkamiskysymys on kovasti vielä auki. Se, miten kuntakentässä se runsas miljardi, miten vähennetään kuntien tehtäviä niin poispäin. Nämä kaikki tämän osaamiset tehtävät asiat on auki. Sitten se iso kuva kuitenkin on se, että näillä toimilla, mitä nyt tuo kehys pitää sisällään, Suomen taloutta, joka on tällä hetkellä yksi Euroopan huonoimmassa kehityssuunnassa oleva talous, työllisyyden, teollisuuden, viennin, millä tahansa mittareilla mitaten, niin näillä toimilla kasvua ei saada aikaiseksi. Ja siinä on Petteri kanssa ihan samaa mieltä, että vain sillä, että me saamme kasvun pyörimään, vain se tuottaa lisäveroeroja ja vain se estää uudet lisäleikkaukset, uudet verokorotukset, tämän näivettymiskierteen katkaiseminen. Ja siihen me tarvitaan. Ja teidän paketti, missä sä puhut 600 miljoonasta, samalla te vähennette monta sataa miljoonaa sellaisia varoja, jotka ovat kasvun kannalta tärkeitä. Se on riittämätön, tarvitaan niin kuin merkittävästi suurempi kasvupaketti, jolla päästään eteenpäin. No niinpä,